Hyvää päivää, arvoisat kuulijat. Hetken kuluttua kuulette hauskoja lyhyitä tarinoita nauhalta ystäväni Zimmerman. Kirjailija toivoo teille paljon iloa ja hoffaa, että tarinat miellyttävät teitä. Kirjasta. Zimmerman, kirjailijan kuvitteellinen ystävä ja sympaattinen, ympäristönsä kauhu, ei väsy koettelemaan kanssaihmistensä ja oman surkean ystävänsä hermoja jatkuvasti uusilla ja aina hulluilla ideoilla ja teoilla. Olipa hän sitten ajokortin tavoittelija, keksijä, leijonankesyttäjä tai pelkkä turisti, hän hämmästyttää tai kauhistuttaa kanssaihmisiään ja jättää lukijan toivottavasti hymyilevänä ja tyytyväisenä. Tämä teos sisältää 28 hauskaa ja äärimmäisen jännittävää tarinaa tästä kuitenkin mielenkiintoisesta veijarista ja turhanpäiväisestä toheloijasta Zimmermannista. Joitakin novelleja on, painetuissa versioissa, kuvitettu mustavalkokuvin. Ystäväni Zimmerman. Ystäväni Zimmerman on muuttamassa maasta, hän sanoo. Ystäväni Zimmerman on kyllästynyt kaikkeen, hän sanoo. Siksi hän muuttaa maasta. Ehkä hän sanoo. Hän ei vain vielä tiedä, minne. Ehdotin hänelle Intiaa. Hän miettii asiaa ja ottaa selvää, hän sanoo. Ystäväni Zimmerman ottaa selvää. Hän kirjoittaa Hollannin konsulaattiin. Intialaisiin hän ei oikein luota, sillä onhan selvää, että he haluavat hänen rahansa ja sitten he ovat niin kaukana ja vieraita ja ylipäätään. Muutaman päivän kuluttua Zimmerman saa kirjeen Hollannin konsulaatista, jossa kehotetaan ottamaan yhteyttä Intian konsulaattiin. Zimmerman kiroilee. Zimmerman raivoaa, puhuu suhmuroinnista ja yhteistyöstä kulissien takana, ja häntä on vaikea rauhoittaa. Lopulta hän päättää kirjoittaa Intian konsulaattiin ja saa postitse välittömästi tietoja tuosta vieraasta, kaukaisesta maasta. Ystäväni Zimmerman on innoissaan aivan haltioissaan. Hän on täysin pökerryksissä. Kaikkien esitteiden kanssa hän ilmestyy luokseni ja levittää aarteensa olohuoneen matolle. Olisinko tiennyt, kuinka fantastisen halpaa kaikki siellä on ja kuinka kauniita naiset ovat. Että intialaiset eivät olekaan niin köyhiä ja vain köyhillä on vähän syötävää. Ja että intialaiset, ainakin pohjoisintialaiset, eivät olekaan niin vieraita, vaan myös arjalaisia kuten me. Hän ei melkein saa itseään enää rauhoittumaan ja pakkaa mielellään heti laukkunsa ja lentää pois. Mutta ystäväni Zimmerman pelkää lentämistä. On olemassa erityisiä kursseja, joilla opetetaan voittamaan lentopelko, selitän hänelle. Mutta Zimmerman ei... Sample complete. Ready to continue?